Oliko te siellä keikalla eilen? Joo. Kato. Ei vittu, kun mä en päässyt itse mukaan. Hyvääks te näytätte hyvältä? Tuolla on niin hyvät vipat. Tämmönen kunnon rokkimeininki. Mitä vittua sä nyt selittää? Siis tiedätkö sä yhtään, minkälaisia biisejä toi artisti tekee? Ja kukaan nyt muutenkaan mitään rockia kuuntelee? Okei, sori. Ootte vaan niin tommosia rockimimmejä. Ai nekö? Mut siis oli rockimimmi. Ja kukaan nyt muutenkaan mitään rockia kuuntelee. Ole hyvä. Kiitos. Joo, kolmonen. Joo. Puhuttiin just siitä, kun sit alussa semmoista. Ja tuntuu, ettei kyllä niinku aika mitään. Mä oon taas